Joo, mitä sä tekisit, jos olisit puoli tuntia eksän kanssa samassa huoneessa? Löisin sitten pannulla. Tää muija petti mua. Mä olin ollut Intis 1 kuukauden, tää muija petti mua siinä aikana. Tälleen. Pääsee kyllä lagana vallisseihin. Only know you love her when you let her go. Ammun. Ammut. That's crazy, bro. Suora asiaa, eli käydään vähän. Mikä sun nimi on? Veera. Mä oon Topi. Mä oon Leevi. Mun nimi on Ari. Mikael. Roni. Most, yeah. Most. Choco. Veli, päätä yksi nimi ja... Molemmat. Okei. Mikä sun nimi on? Niko. Centro C, okei, joo. Ootko valmis kuulee illan kysymys? Joo. Okei, sanotaan silleen, sä oot puoli tuntia sun eksän kanssa samassa huoneessa. Mitä sä tekisit sen kanssa siinä vaiheessa? Ai samassa mitä? Samassa huoneessa puoli tuntia sun eksän. Mitä sä tekisit? Mun eksän kanssa. Joo. Ai ja... Mä en edes tiedä mitä mä tekisin. Veli, rehellisesti... Mä kysyin sit paljon kysymyksiä. Mä kysyin että miksi sä teit sen, tiedätkö? Mikä sä teki? Se teki pahoja asioita. Mulla on yksi eksä ja mä varmaan... löisin sitä ehkä. Lyöt? Joo. Mitä varten? Se on kusipää. Kusipää, mitä sä teki? Se petti mua ja se löi mua. Niin mä voin lyödä takas. Mä oon sun kanssa saman mieltä Loki tässä vaiheessa. Sä lyöt sitä, eiks ne? Millä? Nyrkillä vai... Mitä vitsi? Varmaan juttelisin vaan, en mä ihan persittu. Juttelu menis varmaan 10 minuuttia. Mitä sä muuta 20 minuuttia tekisit? Lähtisin karkuun. Ei, sä et ole lähes karkuun, tiedät. Lukittu huone. Joo, lukittu huone. Ovilukko, kato nyt. Ovilukko, ei pääse. Ovilukko, ei lähtä minnekään. Jonkun pitää päästä tehdä sieltä pois. Onks kummalkaan teistä eksää? No, semmosia säätöjä kyllä, mut ei oo vielä semmoista niinku ihan kunnon eksää. Toikin lasketaan, onks sun? Ei. Säätö? Tää on sulle. Yksinäinen mies oikein ymmärtää. Mut sä otat silleen, jos sä olisit sun säädön kanssa samassa huoneessa puoli tuntia, mitä sä tekisit sen kanssa? Et oo lukittu sinne puoleksi tunnin. No varmaan vähän juttelisin niitä näitä ja vähän Netflixiä tälleen. Netflixi. Siellä telkkari sanotaan tolla. No sit täytyy mennä vaan jutteluun. Jos on herkkuja tälleen, niin vähän. Mistä puhut sen kanssa? Mistä puhut? No vaikka tulevaisuudesta. Tulevaisuus. Minkälainen tulevaisuus? Kirkas. Kirkas. Millä tavalla kirkas? Mä kosin sitä. Sä kosit sitä. Jos se on oikeesti. Täks, Oikeesti. Yeah, special. Mut jos ei oo? No sit ei tarvii puhua kosimisesta. Sitten mitä sä tehdä silloin? Sitten... Toi on kyllä paha kysymys. Ei oo paha. En mä tiedä. Juttele niitä näitä. Niitä näitä, mitkä? Juttele vaikka... Mä kysyin sitä, tuleeko meidän yökylään. Oliko teillä yökylä? Joo. Ensin, jos me päästään pois sieltä huoneesta. Mitä sä tehdä? Se on teillä yökylä. Broidi, hei! Nyt sä paljat sen. En mä viity rehellisesti, en mä viity, tiedätkö? Sano yhden asian. Sanoit aika monta. Sano sellainen, mikä ei oo niin paha. Ai ja se fuulas pahasti jo. Häh? Se fuulas pahasti, veli. Fullast. Okei, rehellisesti ja... Tää on muija. Joo. Kuuntele. Mä olin Intis. Joo. Mä olin ollut 6 kuukautta muijan kanssa. Joo. Ja tää muija petti mua. Mä olin ollut Intis 1 kuukauden, tää muija petti mua siinä aikana. 1 kuukauden. Joo, kelaa. Bro, Niin. naiset ei oo lojaaleja. Rehellisesti ei vaan. oo. Yhden kuukauden, oikeesti. Damn, bro. Bro, mä oon pahoillani tosta, bro. Mä oon samaa mieltä. Joo, hyvä illan jatkoa sulle, tiiätsä. Älä anna näitä muijia, tiiätsä. Tuo sun elämä täissä. Joo, mitä sä tekisit, jos olisit puoli tuntia eksän kanssa samassa huoneessa? Only hate the roads where you're missing home. Only know you love her when you let her go. Miettikö aika paha? Kysyisin vaan, mitä sillä menee tällä. Sanotaan sun lempi eksä. Ei tommoista.
Miksei tommoista? Sano vaan mitä sä oot tehdä sen kanssa. On menneet. Ei, mut sanotaan, se tapahtuu huomenna. Ne ei oo menneet, tiiätsä. Istusta vaan koko puoli tuntia tälleen. Sä kuuntelet suomalaisia biisiä. Mikä tää on? SOS, hä? Tunti, en mä tiedä. Puoli tuntia. Ei toi natsakaan. Ei noi eksät oikeesti. Sun lempi eksä. Monta eksää sulla on? Nyt pari. Pari, okei, sanotaan. Otetaan se sun lempi, kaikista lempari. Mitä sä teet sen kanssa puoli tuntia sama sua? Tää on vitun paha kysymys. Se ei oo paha. On suojassa. Mä itsekin tiedän, mä tiedän mitä mä tekisin. Mitä sä tekisit? Kerro sä, mitä sä tekisit? Mä haastattelen. Sä vastaat, tiedätkö? Niin mitä sä tekisit? En mä halua heittää mitään raffia sieltä. Okei, mä aloinkin ymmärrän. 10 minuuttia eka vessas. Ei, siellä ei oo vessa, siellä ei oo mitään. Puoli tuntia, sulla ei oo vessa hätää, sulla ei oo mitään hätää, sulla on sen kaa vaan, sä oot sinä ja sun eksä. Eli aluksi puhuttais jotain, sit selkähieronta. Selkähieronta. 10 minuutit, selkeä, mikä sä sanoit? Kato, selkähieronta kestää 20 minuuttia. 10 minuuttia ei oo YouTuben puolelle. 10 minuuttia YouTuben puolelle. Jos te tiedätte, niin se ei oo mun ongelma, mutta mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Haluatteko kuulla illan kysymys? Totta kai. Mikä illan kysymys? Mitä te tekisitte, jos te olisitte teidän eksän kanssa samassa huoneessa puoli tuntia? Aloitas. Sanoin silleen varmaan, että hei, kiitti vitusti, mutta katsellaanpa toisessa elämässä, koska tää oli aika paskaa tää homma. Ai, toi teidän homma oli aika huono. Se oli aika paskaa. Mikä siinä meni vikaan? Se sanoi mulle, että ei hän jaksa enää. Mä olin vaan silleen, okei, no ei sitten. Siinä vaikka sulla ei oo mitä sä tekisit? En mä tiedä, poistuisin huoneesta. Sä et voi pois, te et oo lukittu sinne. Mä löytäisin tavan poistua. Ei oo mitään keinoja. Onks mulla köysi? Ei oo mitään. Sun pitää tehdä jotain. Mitä sä tekisit? Nukun. Sä nukut. Oot sä varma? Riippuu vähän kenen kanssa. Kenen kanssa? Sulle sanotaan kaunis tyttö, tiiätsä, tälleen. Pääsee kyllä lakana valsseihin. Voit sanotaan vielä uudestaan. Lakana valssit. Lakana valssit. Sit sä kuulit lakana valssit. No niin, miten sä tekisit? Ammun. Miten sä tekisit? Ammun. Ammut. That's crazy. Gang. Yo! Brä. Miksi ammuisit sun eksä? Ei mulla muuta tekemistä. What the crazy? Mitä? Mitä sä tekisit? That's crazy. Bro, ei mulla Älä käppää, bro. Ei oo mitään eksä. Pitää lippu korkealla. Yes, lippu syy. Oi, mikä Moi, mikä sun nimi on? Kauri. Teemu. Miska. Vaat. Mikä sun nimi on? Onni. Mä oon Aino. Viivi. Ootteko valmis kuulla illan kysymys? Totta kai. Kyllä. Okei, joo. Sanotaan tälle, että te ootte teidän eksän kanssa puoli tuntia samassa huoneessa. Mitä te tekisitte niitten kanssa? Tai sanotaan yksi sun eksä, sun lempi eksä. Mun lempi eksä, mä oon Joo. just. Mitä käy? No... En mä tiedä. Oliko se sun vai hänen vika? Se on vähän molemmat, tietsä. On molemmat, okei. Kyllä sä tiedät, mitä mä tekisin. Me kaikki halutaan, me kaikki tässä halutaan kuulla. Kyllä sä tiedät, mitä mä tekisin. Mä en tiedä, reellisesti mä en tiedä. Joo, tiedä. Oikeesti mä en tiedä. Mä ehkä halaisin sitä. Sitten kuulostaa siltä, että se on jatkumaan. Sitten mä sanoisin, että lähde kotiin. Musta on puoli tuntia. 3 minuuttia. No eikö? Mä vaan chillasin. Tiedätkö paljon juttuja? Sä ei tehdä puolesta tunnista. Mä tiedän, mä juttelin. No niin, mitä sä teet siinä ajassa? Mut tiedätkö, mä oon jo jutellut noin jutut. Sä oot jo jutellut noista jutuista. Niin. No niin, mitä sä teet, jos sä oot jutellut? En mä tiedä. Sä et tiedä, hä? Näkee sitten. Oikein sen näkee, eli se on mysteeri. Illan kysymys on se, että mitä te tekisitte, jos te olisitte teidän eksän kanssa samassa huoneessa puoli tuntia? Samassa huoneessa puoli tuntia. Joo, mitä sä tekisit? Paha. Kenen kanssa? Sun eksän kaa. Sanotaan sun lempi eksä, jos niitä on monta, niin se yksi on yksi lemparista. Mitä sä tekisit sen kaa? Puoli tuntia samassa huoneessa.
Kattoisin leffaa. Sä katot leffaa. Sanotaan, että siellä ei ole TV, eikä puhelin. Sitten en tiedä. Sitten oltais hiljaa. Sä oot hiljaa puoli tuntia. Eikö sun pitää tehdä jotain, että sä aika kulut, tiiätsä? Oliko sulla jotain vasta? Eli se oli vähän lokko, so maybe we will fight or... What type of fights? You get me a little... Then I'll... Mun eksä, mulle monta eksää, mut... Se lemppari. Lemppari, no Bannisin tietenkin, of course. Bro, meni suora asia. Ei mieli. Käytäis varmaan vanhoja asioita läpi. Mitä ne asiat on? Mä haluan kuulla vähän tossa lisää. Jotain selvittämättömiä asioita. Selvittämättömiä esiin. Jos joku on koustannut tai jotain, niin käytäis niitä läpi, että miksi. Mä en saanut sulta kunnon vastaan. Multa. Joo, sulta. Mitä sä tekisit? Puoli tuntia. Juttelisin. Mistä? Päivästä. Päivästä? Eli silleen, että ootte siellä, missä sun päivä meni? Tolle vaan. Mutta oot sä varmaan siihen menee puoli tuntia? No ei välttämättä mene, mutta kyllä jotain keksiä aina kuitenkin. No, sä keksit sit siellä, eiks nyt? Okei, joo. Tosi. Heitän sitä. Mitä sä tekisit? Kai mä tekisin samat. Ei, mä oon jotain erilaista. Juttelisin vanhoja. Menneitä. Video. Jos lähtisin pois. Menneistä. Joo, Sun pitää... Mut et sä varmaan et sä ehdi puhua puoli tuntia kaikkea läpi. Ei voi. Pikkujuttu vaan, mut en tee useris. Ei. Mä jättäis sen siihen. En mä tiedä, mä jauhaisin vaan hetken. En mä keksi muuta. Eli En sä tekisit... Ha? En pannu sen. Mut sä sanoit, että sä sen... Okei, ehkä. Sit mä jauhaisin vaan. Okei. No niin. Sinä? Okei, mä kerron. Mä eron 4 kuukautta sitten, mut mä ehkä juttelisin eka 10 minuuttia. Asiat läpi, nopeasti. 10 minuuttia. Onni 10 minuuttia. Mut sen jälkeen mä kävisin toimiin. Mitä täytyy tehdä? Mikä se toime on? Kyllä sä tiedät, bro. Mä oikeesti mä en tiedä. Kyllä sä tiedät. Voit sä please kertoa, koska mä en tiedä. Noikä ei tiedä. Okei, näin tiedä. Joo, mut mäkään tiedä, niin voit sä kertoa mulle? No okei, mä sanon. Suoraan asiaa, eli käydään vähän... Joo, tervetuloa. Hyvät naiset. Ei, me ei tehdä intro. Me tehdään outro nyt. Kiitos, kun katsoitte videoon. Kiitos paljon, kun te katsoitte videoon. Me olemme tosi paljon taas. Me julkaistiin aika kuukauden myöhässä, mutta toivottavasti te nautitte tästä videosta. Muistakaa tilata kanavaa. Ja nyt kun on talvi tiedätkö tälleen, me yritetään saada teille sellaista kontenttia, että me ollaan sisällä, tiedättekö te? Joo. Seuraavat kivat videot on tulossa. Yes. Mä lupaan teille oikeesti. Muistakaa vaan subaa, supportakaa meitä, please. Mikä on suba? Joo, anyways, ei tehdä tässä pitkään. Muista tilaa kanavaa ja kaverille, siskolle, äitille. What? Jakakaa niin kaikki näkee.